Olivia ja Taikapipo. Olipa kerran eikä kovinkaan kauan sitten pieni tyttö nimeltä Olivia. Hän asui aivan tavallisessa pohjoisen kaupungissa. Eräänä päivänä, kun lumi oli vihdoin sopivaa, hän rakensi suurella vaivalla hienon ja suuren lumiukon. Hän teki kivistä silmät, nenän porkkanasta, kädet risuista ja kietoi kaulaan hienon huivin. Päähän ukkelille laitettiin audon piia, tädin kutoma pipo. Sinne se jäi pihalle ihmettelemään, kun ihmisten oli pakko mennä yöksi nukkumaan, niin kuin ihmisillä tapana on. Seuraavana aamuna Olivia heräsi ja juoksi katsomaan ukkeliaan. Voi ei! Hän huudahti nähdessään, mitä oli tapahtunut ukkelin paikalla. Oli vain epämääräinen kasa lunta ja vähän roskia. Ja sitten Olivia huomasi, ettei piposta eikä huivista näkynyt jälkeäkään. Joku on varastanut ne, mutta kuka nyt varastaisi lumiukolta pipon ja huivin? Nehän ovat aivan märkiäkin. Olivia vaati äidiltään, että heidän on pakko mennä tutkimaan tilannetta. He vetivät talvivaatteet päälle ja menivät pihalle. Olivialla oli mukana suuri suurennuslasi, jolla hän tutki Holtolan, jotka olivat selvästikin peräisin piposta hetken tutkittuaan. Olivia ja äiti tajusivat, että pihalta lähti outo jälki läheiseen metsään. Ikään kuin suuri pallo olisi vierinyt siitä tai kuin jotain painavaa olisi vedetty mukana. Oliko joku varastanut koko lumiukon? Mitä ihmettä? Olivia ja äiti seurasivat jälkiä metsän reunaan ja siellä näkivät jotain käsittämätöntä. Siinä lumiukkeli kökötti keskellä metsää, mutta hieman erinäköisenä kuin edellispäivänä. Miten se oli sinne päässyt? He katselivat ympärilleen ja näkivät vain oravan puussa kurkkimassa. No, ei kai se auta kuin jättää ukkeli tänne metsään. Äiti tuumasi ja oli jo kääntymässä kotiin päin, kun tapahtui jotain ihmeellistä. Ilmaan helisi kuin pienten kellojen ääni ja lumiukko liikahti. Olivia ja äiti sävähtivät, mutta lumiukkeli hymyili leveästi ja sanoi: "Tervehdys teille! Ei tarvitse ollenkaan säikähtää. Tiedän, että tämä on varsin epätavallista, mutta niin, osaan tosiaan puhua ja liikkua." Olivia pyllähti maahan istumaan ihmetyksestä. Äiti tuijotti vuoroin Oliviaa ja vuoroin lumiukkelia ja sai lopulta kysyttyä: Miten ihmeessä? Mitä tämä oikein on? Lumiukkeli kohautti lumisia hartioitaan. No luulen, että se johtuu tästä piposta. En muista mitään muuta kuin että päätäni hieman kutitti ja heräsin. Sitten päätin tulla tänne metsään, koska täällä on kylmempi. Sulan hitaammin. Olivia ja äiti katsoivat toisiaan ihmeissään ja nauroivat. Onpas hassua! He juttelivat lumiukkelin kanssa hetken, mutta eipä sillä ollut paljon kerrottavaa, koska se ei ollut olemassakaan kuin eilisestä saakka. Olivia ja äiti päättivät pitää ukkelin salaisuutena, ettei koko maailma tulisi ihmettelemään sitä heidän takapihalleen. He lupasivat käydä vierailemassa sen luona tosi usein siihen saakka, kun kevät tulee ja sulattaa sen pois ja rakentaa seuraavana talvena uudelleen, pipoa unohtamatta. Ja ehkäpä ensi talvena pyydetään pialta toinenkin pipo. Varmaan